Okei, moi Tube. Tänään mä teen tutoriaalin, miten miten ladata skini. Eli skindex. Kirjoitatte. Sitten tämä eka tästä. Hienosti siitä niin. Mulla on jo tuolla. Mä tein videon, mutta se vei pieleen äsken, mutta nyt uusi. Eli kirjoitatte vaikka Red Hood, jos tykkäätte punaisesta. Noniin. Noin. Ja mä jatkan siitä, kun mä oon löytänyt hyvän skinin. Okei, moi Tube. Taas löydettiin tämmönen kuin Red Creeper. Ja nyt on tämmönen normaali. Tämmönen normaali kiva. Tuohon nyt tulista. Noin. Ja tästä voi käännellä, mutta tää nyt ei käännä tätä. Tästä voi vaihtaa näitä. Minkä näköinen. Missä se ois. Tai jotain semmoista. Eli sitten älkää pannako ikinä tästä. Se on virus. Vaan pystyykö tätä nyt kääntelee? No niin nyt. Eli no se tämmönen tää jotenkin on. Sitten pannatte upload to Minecraft. Ja oottakaa pikku hetki. Ja sitten kun tämmöisessä laitatte teidän tohon sähköpostin ja tähän salasanan. Eli nähdään kohta. Juu, eli tässä on minun skini. Tämmönen tuli otettua. Hieno. Ihan hieno. Tämmönen. No vitsi kullaka. Niin, tämmönen on takapäin. Tämmönen. Joten kiitos kun katsoit. Tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa. Eli se ois moikka.